Pupujen kanssa täällä. Ai saakeli! Video alkoi! Mitä? Me hemmettiin tää. Onni vittu. Sieltä tulee ykä. Älä polta niitä nastarenkaan. Tulee ykä! Älä polta. Ykä tulee mankilla! Se on Tulkaa täältä noin. Kato, mulla ei oo ees kaasut. Hiton manki, hä? Ykä tässä mankilla. Kusiykä. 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 Onks täällä jotain niinku vaivaa tällä hiton ykällä? On jotain pientä vaivaa. Pikkasen toi pamahtelee vetää yli. Ykä on sun perä. Hiton ykä, sä et ees näe mua takaan. Ykä! Ykä, sä et ees näe mua takaan, hä? Ei tule mankki. Roi! Nyt alettiin vasta. Nytkin! Nyt tuo. Aina iso pykälää sisään. Oh. Onko ykän potta? Milloin toi ykän Manki leikkaa kiinni nytte. Varmaan. Manki leikkas nytten. Mankki leikkaa nyttäkin. Ehkä. Toivotaan, että se leikkaa, että se ei enää jahta meitä. Se sanoo, että se leikkaa mukaan sehan just. Ok. Leikatko? Oho, se on vähän tuosta pientä lunta. Pieni lumihasta. Tuosta noin vedetään läpi nopea. Mankki leikkaskin. Manki leikkas! Manki leikkas! Nyt on paska. Paskapuski. Moro.